Lapset saivat slaagin, kun kuulivat lääkärin sanat, uskalla nauttia elämästä. Kuulostaa se erikoiselta ohjeelta sepelvaltimotautia sairastavalle. Mutta kyllä nuorisokin ymmärsi, kun selitin heille tohtorin viisaat sanat. Kun huolehtii muutamasta jutusta, elämänlaatu voi olla jopa parempi kuin ennen sairastumista. Ensinnäkin pitää olla sopivasti touhua, kutsuvat liikunnaksi. Ja hyvä sapuska on tärkeä juttu. Rasvat pitää olla pehmeitä eikä suolan kanssa passaa roiskia. Tupakin suhteen olin onneksi kaukaa viisas. Rimpuilin koukusta jo vuosia sitten. Ja koska lääkäri on määrännyt, lääkkeet otetaan. Ei ole iso vaiva se. Ja kun vielä Sydänliitto on koonnut kaikki ohjeet yhteen paikkaan, niin mikäs tässä on jatsaillessa? Läheisten ja vertaisten kanssa porskutellaan menemään. Elämänlaadusta tinkimättä.